Tässä takavuosina ja useampanakin vuotena pyöri telekkarissa semmoinen sarja kuin Kadonneen jäljillä. Monet varmasti katsoi sitä ja tiesi, mitä siinä tapahtuu ja seurasi tätä ohjelmaa. Ja mä luen pari riviä tästä telkkarisarjasta, mitä se oli pähkinänkuoressa. Koskettavassa ohjelmassa etsitään kadonneita rakkaita, joihin yhteys on syystä tai toisesta katkennut tai yhteyttä ei ole fyysisesti koskaan ollutkaan. Kyseisessä telekkariohjelmassa siis etsittiin tämmöisiä ihmisiä ja rakkaita, joihin oli yhteys kadonnut. Ja kun tuli se loppuhuipennus siinä ohjelmassa ja nämä rakkaat löysi toisensa, kyllä siinä kyyneleet vuosi ja kuinka hieno ilo ja riemu täytti aina nämä ihmiset, kun ne löysi kadoksissa olleet rakkaansa. Samalla tavalla Raamattu sanoo Luukas 19 ja 10. Sillä ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä on kadonnut. Samalla tavalla Jeesus tuli tänne maailmaan ja edelleen pyhähenkensä kautta vaikuttaa ja etsii ja pelastaa niitä, mitkä on kadonneita. Tänäkin päivänä Jeesus etsii kadonneita ihmisiä. Ja ajatellaan lyhyesti kadonnutta ihmistä. Kadonnut voi olla hyvinkin hyväkuntoinen. Se on halunnut lähteä harhailemaan, ajatellaan ihmistä tai eläintä. Jos joku eläin katoaa laumasta, niin se on ihan tietoisesti lähtenyt eri suuntaan, mutta se voi olla ihan jollain muulla laitumella syömässä heiniä. Se on hyvinkin hyväkuntoinen. Se on ehkä eksynyt, harhautunut laumasta ja ei tiedä, missä sen kuuluisi olla. Monta kertaa aina ajatellaan, esimerkiksi silloin kun mä tulin uskoon 8 vuotta sitten, mulle sanoi monet, että kyllä oli hieno juttu, että toi köpi tuli uskoon, kun sillä oli niin huono elämä. Ja se oli niin huonossa jamassa, ja ties mitä olisi tapahtunut, jos Herra ei olisi mua löytänyt. Mutta Jeesus tahtoo etsiä myöskin niitä lampaita, jotka on hyväkuntoisia. Jeesus tahtoo lähellensä kaikki. Ei kaikkien tarvitsisi mennä aina siihen huonoon jamaan ja huonoon kuntoon, vaan Jeesus etsii jokaista harhautunutta ihmistä. Ei pelkästään niitä huonoja, jotka olisi eksynyt johonkin synnin pauloihin, vaan Jeesus etsii jokaista. Myös niitä, jotka ei ehkä itsekään tiedä olevansa harhassa ollenkaan. No nyt kun me ajatellaan, että täällähän me istutaan teltassa, eihän me missään harhassa ja hukassa olla, eihän meitä kenenkään tarvitsisi etsiä. Mitä Jeesus sitten tarkoittaa tällä, että Jeesus on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä on kadonnut? Jeesus etsii ihmisiä, että saisi luoda yhteyden häneen. Ja nimenomaan Jeesus on murheellinen siitä, että ihminen on hukannut yhteyden luojaansa. Ja näitä henkilöitä Jeesus tänäänkin etsii. Ja Raamattu kertoo vielä, että Jeesus jättää muut laumat ja lähtee yhdenkin perään etsimään. Jos tänäänkin joku yksikin eksynyt, Jeesus löytää, saa yhteyden häneen, kuinka valtava riemu on. Jos mä tiivistän tätä iltaa, tänäkin päivänä Jeesus on kadonneen jäljillä. Joskus voi myöskin käydä niin, että kun me ollaan uskossa, me eksytään siltä tieltä ja me ikään kuin menetetään yhteys elävään Jumalaan. Jeesus ei tänäänkään etsi mitään uskontoja eikä mitään sellaista, että olisi jotain muotoja ja tapoja, vaan Jeesus haluaa elävän yhteyden meihin jokaiseen. Juuri siihen penkin kohtaan, missä sinä istut ja tässä, missä minä seison, Jeesus haluaa löytää elävän yhteyden. Tällaista Jeesus etsii tänäkin päivänä ja tahtoo pelastaa meidät jokaiset ja löytää yhteyteensä. Ja mikä usein on se syy,
miksi ihminen ei ole yhteydessä Jumalaan. Synti on tullut väliin. Monet väärät asiat elämässä, väärät valinnat, ne on voinut viedä meidät uskovaisetkin eksyksiin Jumalasta. Mutta tänään me jälleen tämä teltta on pystytetty jälleen sen takia, koska Jeesus on kadonneen jäljillä tänäänkin. Ja Jeesus tahtoo löytää meistä jokaisen ja saada elävän yhteyden meihin. Tällaisia ajatuksia tähän alkuun ja rukoillaan ja siunataan tämä tilaisuus, että Herra todellakin toimii meidän keskellä. Kiitos Jeesus kallis tästä tilaisuudesta, Herra, mitä me saamme pitää täällä Haapaloman kentällä. Herra, me kiitetään siitä, että sinä todellakin etsit tänäänkin kaikkia meitä ja haluat, että meillä on elävä yhteys sinuun. Herra, kohtaa ja kosketa jokaista täällä teltalla, jokaista äänen kantamilla olevaa ihmistä, Herra. Nuorta, vanhaa, aikuista, lasta, Herra, sinä tahdot jokaiseen pitää elävän yhteyden tänäänkin. Herra, kohtaa ja kosketa, ilmesty, näytä voimasi meidän keskellä niin, että sinä et ole kuollut, vaan sinä olet todellinen, elävä ja tahdot tehdä edelleen tänäänkin ihmeitä ilman määrää ja rajoja. Kiitos Jeesus kallis tästä illasta. Siunaa jokaista täällä olevaa ihmistä, Herra. Auta niin, että me voimme avata sydämet sinun puoleesi, murtaa kovat sydämet, että sinä pääset tekemään meissä työtä. Herra, voitele palvelijasi tänään puhumaan väkevästi, rohkeasti sinun sanojasi sinun sydämeltäsi. Kiitos Jeesus, että olet läsnä ja siunaat tämän tilaisuuden ja ilmestyt meidän elämässä. Aamen. Otetaan tähän yksi laulu ja sen jälkeen Vehkakosken Anne tulee kertomaan, miten Jeesus on löytänyt hänet ja miten hän on tällä hetkellä elävässä yhteydessä Herraan.